Tänään me katsotaan, että kuinka paljon Xpeng kuluttaa akkua. Me paistetaan tällä autolla ja tällä veeperillä 2 vegenakkia. Sanotaan näin, että aamulla tänään kun heräsin, niin sähkögrilli ja sähköauto ei ollut mun bingokortissa, mutta on sitä bingoa paskemmallakin menestyksellä aikaisemmin pelattu. On. Pistetäänkö koko työryhmälle? Koko pataljoonalle saman tein. Sanotaan, että tää on vähän antiklimaattinen, kun tästä ei niinku tuusta semmoista rasvan tirinää. Niinku kiinni sitä välissä. Kansi kiinni, omaiset on nähnyt. Jonnet ei muista Jutirillaa 10H YouTube-videoa. Tästä tulee just hyvä tämmönen niinku märkä sukka. Kyllä tää näyttää siltä, että verisuoni menee jotain. Kyllä tässä liekiheittimessä ja Parkkonenkin kakkoseksi. Jaa. No niin, Sumari, täällä alkaa näyttää niinku aika valmiilta. Mä sanoisin, että kyllä niinku ruttomuistosta. Tää näyttää sen verran rauduskoivulta jo tässä vaiheessa, että eiköhän se ole siinä. Kippis. Kippis. 1-5, niin ehkäpä joku 7,5. 1-5 niin 1. Alku oli vähän pettymys, mutta loppu sit niinku ihan täyttä paskaa. Aivan. Eiku niin, paljon sitä rangi on oikein mennyt. Aivan. Eli tulosten valossa näyttää sillä, että sä paistat koko sun työryhmälle vegenakit vaan alle kilometrin per nakki hintaan. Musta aika vörtti. Mä kutsun sitä niinku valuesetiksi.